Hyvä piispa Mikko Heikka, olen Juhan Beckman ja Suomen antifasistisen komitean jäsen ja dosentti, valtiotieteen tohtori. Olen todella yllättynyt ja erittäin huolestunut siitä työpaikkakiusaamisesta, mikä on kohdistunut teidän hiippakunnassanne nimenomaan Pohjan kirkkoherra Juha Molariin. Olen myös lukenut hyvin huolellisesti läpi kaikki tutkinta-asiamies Jorma Bakin kirjoitukset ja pidän niitä erittäin epäasiallisina ja loukkaavina. Kysymys on ainoastaan siitä, että Juha Molarilla on kuulemma vääriä mielipiteitä Venäjästä. Ei Venäjästä voi kenelläkään olla vääriä mielipiteitä. Venäjästä venäläiset itsekin ovat ihan mitä tahansa mieltä. Se selviää hyvin helposti, kun keskustelee vaikka venäläisten kanssa. On ihan selvää, että Juha Molari suhtautuu myönteisesti Venäjään ja venäläisiin, koska hänen vaimonsa on venäläinen ja hänen molemmat lapsensa vaimonsa kanssa ovat Venäjän kansalaisia. Toinen näistä pojista on ihan vasta syntynyt, syntyi tuossa viime vuoden lopussa. Ja Juha Molarihan viettää hyvää tasapainoista perhe-elämää ja hän on kertonut tästä perhe-elämästään myös blogissaan. Ja se on erittäin hyvä esimerkki seurakuntalaisille. Se, että välittää vaimostaan ja rakastaa vaimoaan. Juha Molarihan on sanonut, että hänen suhteensa Venäjään on eroottinen, koska hänen vaimonsa on venäläinen. Tämä on ihan luonnollista ja hyvä asia. Se prosessi, mikä teillä on vireillä siellä tuomiokapitulissa, niin se on väärä prosessi ja on erittäin vaarallista mielestäni se, että tällaisen kiusanteon kautta sitten halutaan oikeastaan vahingoittaa Juha Molarin perhettä myös. Tässä on ihan selvästi tällä hetkellä tehty käytännössä päätös Juha Molarin erottamisesta, ja tai Jorma Bakin lausunnot, jotka on hyvin puolueellisia. Jorma Bak on itse Karjalan evakko ja suhtautuu hyvin puolueellisesti tähän pro-Karelian kanteluihin. Tietysti pro-Karelialla on ilman muuta oikeus tehdä kanteluita tai ottaa kantaa johonkin asioihin ja kirjelmöidä tuomiokapituliin, jos he haluavat, että siihen heillä on tietysti oikeus, mutta tässä tapauksessa mielestäni Juha Molari on hoitanut kirkkoherran tehtäviään ihan moitteettomasti. Hän kastaa siunaa hautaa, vihkii niin kuin kaikki kirkkoherrat, ja mielestäni hän on kyllä kirkkoherrana varmasti niin kuin tämmöisestä oikeastaan konservatiivisemmasta päästäkin, mutta toisaalta hänellä ei ole mitään tällaisia radikaaleja opillisia mielipiteitä niin kuin teologian alueella. Kirkkoherra Molari on tietenkin tällainen nykyaikainen postmoderni ihminen, hän blokkaa, hän kirjoittaa blogiinsa, ja blogit on aina ehkä vähän tällaisia kiihkeitä foorumeita, joissa sitten vaihdetaan mielipiteitä kiihkeästi. Sekin on ihan luonnollista. Et hyvä piispa Mikko Heikka, toivon todella, että näytätte esimerkkiä oikeastaan koko Suomen kansalle siitä, että ihmisellä voi olla mielipiteitä erilaisia, ja Molarilla on ihan täysi oikeus rakastaa vaimoaan ja sen takia suhtautua vaimon kotimaahan ja isämaahan myönteisesti. Kiitos.